Ja tämä tarkoittaa sitä, että Petteri Paanasen ja Roryds Jaavan kokonaispisteet 14,5. Näin on vuorossa viimeinen ratsukko Sofia Björkrud ja Hanne-Laura Toinen Rocky Ridersista. Heillä lähtöpisteitä vain 1,5. Vuorovyökkäystäjän Herma Sofia Björkrud ja Hanne-Laura Toinen 4 virhepistettä ja aika 51,78. Ja näin olemme saaneet selville meidän uuden Suomen mestaruusosakilpailun voittajan Sofia Björkrud ja Hanne-Laura Toinen. Onnittelut heille, annetaan suuret aplodit tässä vaiheessa. Tämä oli tiukka ja jännittävä kisa. Hienosti pysyi Sofian hermot loppuun asti. Taitavaa ratsastusta, upea poni. Olemme tuota pikaa aloittamassa.